Mikäs täältä aukeaa? 700 metriä pitkä indoor. 700. Kyllä, tää on hurjan pitkä. Wow. Tää on iso grande vauhe. Ne valot loistavat. Siellä on ledit päällä. Let it be. Terve! Oikein More, hyvää Matti. päivää. Pitkästä aikaa. No sanotaanko, että on sitä muutama vuosi vierähtänytkin jo. Kyllä. Taitaa olla 10 vuotta jo tässä kohtaa. Aika menee. No mutta hei, tervetuloa tänne Nokia Renkaiden talvitestikeskukseen. Ja tarkemmin ottaen ollaan nyt täällä meidän 700 metriä pitkässä jäätestitunnelissa. Meillähän on tällä alueella yli 20 erilaista testirataa, joilla me pystytään laittamaan renkaat todelliseen testiin ja viemään ne kehitysvaiheessa äärirajoille, jotta me varmistutaan, että meidän tuotteet on sitten tien päällä turvallisia ja suorituskykyisiä kaikissa mahdollisissa tilanteissa ja olosuhteissa. Just. Okei. Minkäslainen meillä olisi tämä pelin henki tänään? Mitäs meillä olisi odotettavissa? No Markku, mä oon kuullut, että sä oot harrastellut jotain rallijuttuja. No joskus joo. Yrittänyt. No niin. Kiinnostaisiko sua kokeilla, että minkälaista se on tää rengastestaus? Totta kai. Tämähän ei ole sitten mitään rallia, mutta älä huoli, että meidän tuntumakuljettaja Petri Paananen on luvannut opettaa sulle tuntumatestauksen saloja. No lähdetään siitä. Mä lähden laskemaan noita rengaspinoja. Ai rahoja mä ajattelin ensin. No, ja tehdään niin. Otetaan selkeä Hyvä. aikataulutus ja tuolla nuo pinot odottaa mua, niin mä käyn laskemaan. Tässä Mä on lasken Markku. nastat samalla. No niin. Työnjohto on nyt säälimätön ja Markkukin istutetaan aluksi opinpenkkiin. Ja penkki on tosin hyvin sporttinen, sillä testiautona on räväkkä neliveto Volkswagen Arteon R. 2-litrainen bensiiniturbo 320 hevosvoimalla ja 420 newtonin väännöllä. Voiman puolesta olemme siis vahvoilla, mutta kun tähän yhdistetään vielä Nokian Tyres Hakkapelitta 10 Premium talvirenkaat, niin nyt on kyllä nasta syönnillä. Ja meillähän on pelkkiä positiivisia kokemuksia Nokian renkaiden vieraanvaraisuudesta ja tuotteista. Täällä on nastaa sellainen 200 kappaletta per rengas. Nyt olisi tarkoitus sitten testata lumipitoa, pitkittäistä, sivuttaista ja myös jääpitoa ja vähän fiilistellä, että kuinka se rengas toimii tällaisissa oikeissa talviolosuhteissa. Kuitti loppu. Kuulemiin. Vuodet vierivät, mutta mielenkiinto rengasmaailman saloihin pysyy iäti. Yli 700 hehtaarin testialueelta löydettiin juuri meille sopiva metsärata, mäkiosuus sekä lumitaso, johon Markku lähtee tutustumaan Petri Paanasen opastuksella. Talvikeskuksen mukaan nimetyssä White Hellissä käynnistyy nyt valkoinen helvetti. Sen takia tätä kutsutaan niin kuin White Helliksi, että se rengas joutuu käymään läpi sen helvetin. Eli tämä nyt on meillä ensinnäkin tämmöinen valkoisen helvetin esikartano, että käydään vaan niin kuin vähän lumisuoralla ja lumiradalla ja mäessä ajamassa. Mutta oikeasti sitten kun se rengas saa se hakkapelitta leiman, niin sen täytyy selvittää nämä meidän kaikki radat, myös tämmöisen high speed lumihandling. Lähdetään hakemaan niitä pidon rajoja. Ja että se, miten tämä eroaa niin kuin rallin ja kilvan ajamiseen, on se, että me ei käännetä niin kuin kaasulla, vaan me käännetään niin kuin sitten vaihe vaiheelta ja tutkitaan niin kuin sitä renkaan niitä pidon rajoja. Niin kuin onko se renkaan peruskäytös aliohjaava vai yliohjaava. Kun se yliohjaa, niin sitten annetaan sen renkaan palautua sieltä yliohjautuvuudesta. Me ei voida olettaa, että meidän asiakkaat on niin kuin Markku Aleneita tai Emma Kimiläisiä, että se rengas toimii mahdollisimman niin kuin luontevasti eikä tee mitään äkkiliikkeitä. Niin, äkkiliikkeitä siellä pidon rajalla ja kun mennään sen yli. Joo. Ja sitten vaihe vaiheelta kasvatetaan sitten ohjauskulmaa ja annetaan sille vähän enemmän niin kuin efforttia. Tossa, että se luistaa vielä enemmän, sitten annetaan sen yliohjata ja sitten odotetaan, että se stabiloituu. Niin kuin näet, on aika kapea ränni ja tässä on nyt aika paljon irtolunta, niin silti aika hienosti handlaa, että mä voin vaikka päästä ratista tällä irti, niin se silti asettuu se rengas ilman, että mun tarvitsisi niinku vastaohjata. Harvoin näkee Markkua näin kylmän viileänä kuljettajan vieressä. Joko mestari on kauhusta jäykkänä tai sitten hän imee kaiken tiedon turhia kommentoimatta. Ja sitten kun se renkaaseen on luottoa ja se toimii hyvin, niin sä voit ladata sinne sitten oikein huolellakin tämmöisen, että se luistaa ja sitten se taas palautuu. Sitten se luistaa ja se palautuu ja tasasta vetoa koko ajan, ei tarvitse kaasulla pumpata. Eli ladataan sinne nyt pitkälti 200 sitten vauhtia ja sitten tehdään tällainen, se lähtee yliohjaa. Sitten mä voin tässäkin päästää käsistä irti, on 135 vauhtia.
ja vähän irtolunta, niin aika kivasti asettuu. Ja tasainen veto. Tähänkin nyt kun on luottoa renkaaseen, niin tämmöiset rauhalliset liikkeet, niin näet kuinka hienosti tuo etu- ja taka-akseli tulee tuo perässä. pienillä tämmöisillä ohjaus. Ei tarvi niinku kädet käydä kuin tynnyrin pesijällä, vaan se on niinku tulee loogisesti. Sä pysyt sillä sivuttaispidon rajalla ja se niinku se oikee se rengas sitten siitä hienosti. On mieletöntä touhua. Sen takia me ollaan täällä, että me pusketaan nämä renkaat ääriolosuhteille, Kyllä. just ettei asiakkaiden tarvitse tehdä sitä Joo, todella. tuolla niinku tien päällä. Nokian renkaat testaa talvirenkaitaan ympäri maailmaa, mutta talvirenkaiden todellinen koti sijaitsee täällä Ivalossa, napapiirin pohjoispuolella. Maailman suurin ja monipuolisin talvirengastestialue pysyy kiireisenä aina marraskuusta huhtikuuhun. Me ollaan tällä paikalla, täällä Tammijärven testialueella Whitehellissä testattu nyt 40 vuotta ensi vuonna. Tämä on vanha perinteinen testialue nyt jo. Ilman muuta täällä on tapahtunut jatkuvasti kehitystä, ollaan uusia ratoja tehty. Talvitestit on tietenkin pohjoismaisen talvirenkaan kohdalta niin kuin se tärkein testialue, että talvella se kitka on kaikki pienimmillään ja se turvallisuus muodostuu siitä renkaan hyvistä ominaisuuksista. Kitkarenkaiden kehitys menee kovaa vauhtia eteenpäin. Silti nastarengasta pidetään edelleen pitävämpänä vaihtoehtona Suomen talveen. Nastarenkaista, mitä tietenkin itse tunnen parhaiten, niin meillä on nastateknologia on ollut kärkitasoa aina. Esimerkiksi nyt Hakkapelitta 10 meillä on tuplanastateknologia, 2 erilaista nastaa. Meillä on siellä EV-versiossa melunvaimennusvaahto, mikä vaimentaa rengasääniä, mikä on tietenkin sähköautojen kanssa niin kuin tärkeä asia. Meidän jarrutusmatkat on suhteessa esimerkiksi 20 vuoden aikana niin pudonnut jäällä niin kuin 40%. Eli me ollaan aivan eri tasolla nyt kuin mitä me oltiin niin kuin vuosia sitten. Ja kaiken aikaa sitä kehitystä, uusia ideoita haetaan vaan ja pitää rengas keksiä uudestaan ja uudestaan joka kerta. Hakkapelitta 10 kehitys esimerkiksi kesti 5 vuotta. Sen aikana tehtiin semmoinen useampi 1000 rengasta ja yksittäisiä testejä laskin, että tehtiin yli 2000. Ja se tarkoittaa, että renkaan vaihtoja oli siinä jo yli 10 000 kappaletta. Sen verran se ottaa aikaa ja työtä se uuden renkaan kehittäminen ja testaus. Työn laatua on nyt siis mentävä analysoimaan ihan 2 Pekkaan. Allamme on talvirengastestin paras nastarengas, Nokian Tyres Hakkapelitta 10. Sait sä nyt selkeän ohjastuksen nyt sitten Petriltä? No, sä tiedät nämä ohjeistukset, nämä menee tuolta sisään ja tuosta ulos ja tuolta sisään ja tuolta ulos. Ja täytyy sanoa, että kyllä Petrillä oli toi ajaminen hanskassa. Sen näki, että hän nautti sitä. Joo. Että hän oli ammattimies kyllä hän. Seuraavaksi nämä hanslankarit suuntaavat 2,2 kilometrin metsäradalle. Ideana ei ole ajaa reikäpäässä, vaan renkaan suorituskyvyn rajoilla. Nyt vaan tasasta vetoa. Ei saakeli. Siviilirengas. Ei tästä tarvitse mitään muuta kuin annat mennä. Et uskallusta vaan niin kuin ajaa ja pitää niin kuin kaasua. Tässäkin niin se ottaa ihan heti kiinni ja saman tien pääset niin kuin vauhdin hurmaa. Kato, kuin se kääntää. Kato, joo. Kyllä nyt on ilo viedä ajopeliä, kun ei ole tunnetta, että lähtisi spinnaamaan missään vaiheessa. Tasaisella kaasulla pysytään kyllä sivuttaispidon rajalla. Mutkasta auto palautuu varmasti keskelle, haetaan linja ja ei kun avataan kaasu. Tässä niin antaa niin renkaan tehdä se työ. Joo, kato, heti kun mennään lumelle, niin rengas ottaa hyvin kiinni. Pito on aivan järjettömän hieno. On uskomaton. Hei, tähän täytyy vaan niinku luottaa, niin sinne voi vetää. En mä olisi uskonut, että on rengas. Näin paljon on kehittynyt standard, tämmönen niinku siviilirengas. Niin. Metsäraitilla päästiin havainnoimaan renkaiden ääritilannekäytöstä. Seuraavaksi nousemme 900 metriä mäen harjalle. Tässä testissä keskitytään maksimaaliseen vetopitoon vahvan nelivedon säästämänä. Sinne vaan. Miehemme ovat suorastaan hiiren hiljaa. Markkukin keskittyy nyt ennätyksellisen esimerkillisesti.
Tässä haetaan niitä jarrupidon ja balanssin rajoja herkällä karvakanneltuntumalla. Auto kääntyy helposti mutkissa, palautuu lievästä luistosta, sitten keula tien suuntaisesti ja ei kun kaasua. Tää oli kyllä nyt mulle yksi hämmästyksen kohde kyllä tää. Erittäin suuri. Tämä rengashan toimii niin mielettömästi lumessa. Kyllä meidän täytyy olla ylpeitä Hakkapeli tästä. Kotimaisesta. Se on Made in Finland Nokia. Kaiken kokemamme jälkeen emme ole enää yllättyneitä, että talvikelit hyvin tunteva Nokian renkaat on toimialansa eliittiä. Ja onhan nastarengas vielä suomalainen keksintö. Petri, me ollaan todella vaikuttuneita. Kiitos, tää oli aivan huippupäivä. Olkaa hyvät. Ilo oli minun puolella. Että on harvoin tämmöisiä päiviä, joita pääsee suomalaisen rallilegendan kanssa ajaa. Mut mihin se perustuu tavallaan tää Hakkapeli 10, niin tää näin upea suorituskyky? Kyllä se perustuu siihen historiaan, mikä meillä on. Että ensimmäinen talvirengas, siitä sukupolvet on vaihtanut tietoa keskenänsä. Ja se kaikki perustuu tähän perintöön, mikä tässä Hakkapeli tässä on. Että se on vaan, kaikki tehdään viimeisen päälle, kun on premium-rengas ja kaikki testataan moneen kertaan ja varmistetaan, että asiakas saa turvallisen ja tasapainoisen renkaan. Mikä on seuraava kehitysaskel? Seuraava kehitysaskel on tehdä sitten tästä Hakkapeli 10 seuraajasta vielä parempi ja sehän me tehdään.